No niin, ja tervetuloa tänne meidän Black Mesa-maailmaan taas tänään. Pistetään vähän eteenpäin tätä peliä pikkasen tästä, ei liikaa paljon aikaa. Huomenna on jossain päin maailmaa. Mitä siinä, sinne meni meidän kahvikupin aikana? Näytä paskaksi, että näin, sitten mennään eteenpäin. Alright, siinä on meidän kaveri. Heitään se tonne piiloon. Alright, mitä sitten? Joo. Aseiston paukut loppumassa pikkuhiljaa pistetään tota noin. Meillä on varmaan äänet aika kovalla, mä en tiedä, mua ei kiinnosta ehkä paljon hirveästi, kyllä vähän kiinnostaa, aika hirveästi kiinnostaa, mutta mulla ei nähdänny näin, mitä sitä tapahtuu, se on ukkelet, jossa on piilossa olemassa, ei oo missään tuolla tässä sinessä, mä en tästä lukee. Pumppu stationi kakkonen, se menee näin painetaan läpi, pistetään näin. Ketä siellä on? Siellä on erkemmä piila. Joo, tulkaa vaan. Tulkee vaan tänne näin, mulla on teille yllätys. On mut eten assun täällä. Siellä niin se on. Katsokaa kuinka se katselee tänne päin. Ammi sitä näin kivasti tuosta pikkasen. Sinne meni nukkumaan. Kivaa. Nice. Onko siellä vielä muita mörköjä? Missä on kaikki möröt? Minne on mörkö mennyt? Sieltä tulee mörkö, mennä piiloon. Hulluja mörköjä tullut. Se on samassa kohta. Ammuta sitäkin. Ei ammuta. Siinä on tommonen hullu. Sydämisiä, että se ite ampuu kyllä hirveellä setillä. Siellä se menee nukkumaan, ammutti sinne pikalähetys, lyijyä ja tälleen näin. Mitäs se sit siihen sanoo? Mitä? Ui hitsi. Kuka siellä höpöttää? Siellä on ökkö. Pistää sekin nukkumaan. Sinne se menee. Liaanina ylöspäin. Oh. Aika hullu. Ei haittaa, sieltä tulee kaverit. Siellä joo, mitäs? Kattele kun kaveri menee nukkumaan. Pistää sekin nukkuu. Noin. Sinne leis hylsyjä, vaikka yksi panos ammutti, niin kaikki oli lyö hylsyjä. Joo, näin se menee. Kohta suhisee ja tulee örkkä. Siellä on kaveri nukkumas. Ei haittaa. Nyt pärisee vähän, on pahasti nää sähkökaapit tässä näin. Ka vihainen värinä. Siellä on varmaan ES pistetty sinne niin. Joo, tässäkin pärisee. Ei oo siellä pistetty kunnolla piuhoja. Joo, mennäänkö alas? Pitääkö meidän alas mennä? Mennään tonne ylös, katsotaan mitä siellä on. Olisiko siellä taas siistiä? Pistetään taskulampu päälle. Tää on pyssykäteen. Joo, mennään tänne näin. Tähän päästään johonkin kivaan paikkaan, otetaan haulikko käteen. Imurikin olisi, mutta ei mennä nyt imuroimaan. Mitä siinä on? No siinä olisi imurin paukkoja. On rätä. Painetaan F6 mennä ylös. Eiku alas. Mihinkään tää menee? Meni alakertaan. Ui hitto. Ah, tänne tultiin. Aika cool. Ei siis mennä sinne, mennä tänne. Tonne mennään. Ei mennä tänne. Mennä tänne näin. Siinä jätkät nukkuu ja myö mennään tästä alas. Joo, näin se menee. Aika skillisti mentiin panna F6. Taskulampu kiinni, kukaan ei näe meitä. Alright, minkä päin sitten mennään tänne päin? Mennään tänne näin. Mitähän me nyt ollaan tehty? Tää on joku vihreä mesta jätkä nukkuu siinä, niin hakataan sitä vähän. Herätys. Ei se nyt herää sitä. Tää on haulikko käteen. Aika epämukavan näköinen asento täällä kaveri. No ei se mitään, mennään tänne. Oh. Hetkinen. Jotain me tehtiin siellä, miten mitä. No mennään pois. Joo. No, ei siinä. Ei siinä hittoikaan. Myy mennään nyt tänne näin. Vedetäs vähän vettä. Ai hitsi, nami. Joo, lataapa nyt eteenpäin, mennään taakse päin. Toivottavasti tehtiin kaikki tarvittavat. Meni kun se reaktori, joku juttu se avatti ja hirveesti siellä oli vihollisia, mennään ihan täysin. Joo, kuulan, systeemi numero 2 oli siellä. Mennään tonne numero 1 vielä. Hei tuolla, mä tähän hei. Aha, mun ohi vierestä. Aha. Hei, nyt haluu mennä nukkuun. Sielläkin on örkeä. Jumaa kautta, hullu meno. Tuuppa siitä niin. Ampu sen nassu. Hullu järkeä. Väistelee vaan. No mitään järkeä. Täällä on ukkai. Eiku tää tulti jo. Niin me juostiin hirveen setin. Vähän tärisee.
Olisiko mulle vähän helaa tää? Ei, tuohon täällä jotain pihinä. Kaiken näköistä olisi ihan. Oh. Vähän tärisee nyt nää. Ei oo hyvin pistä sen kiinni. Joo, mennään tänne nää. Mui hitto. Ihan jees. Käydäs kattoon täältä tää meininki. Salee kuolla. Nääkin vaan lepäiletään. Joo, ne nukkuu. Niille on verta tullu. On tossa vähän kyllä jotain pikku verta. On se nukkumas. Katsotaan sitä. Joo, hyvä. On kyllä aika kovallaan peliäänet. Pistää sitä ihan pikkasen silleen. En kyllä tiedä miltä se kuulostaa, mutta pistää ihan silleen snadisti tälleen niinku. Pistetään tuohon kakkoselle tolleen noin kivasti. No niin. Tuleeko täältä vihollisia vastaan? Salee tulee joku mörkö. Siinä ei ollut mitään. Otetaan tosta tommonen euro vaan mukaan, jos saadaan tosta. Tuleepa sieltä niin. Ei se nyt halua tulla. Otetaan nämä pois edestä. Joo. Tällä näin mennään. Oh! Se jäi siihen. Tsiikatka. Kas killi. Huhhuh. Ah, nyt lataa. Aika sairasta. Sairasta menoo. Sorkkaraudaa mennään ja tuiketaan turpaan kaikki. Noni. Tervepä terve, mulla on 20 paukkuu. Hui helvetti, menkää nukkuu. Kiitos. Älähän tuu tänne. Vähän sattuu ehkä pikkasen. Saiskaan tässä muuttuu seinä läpi. Ei. Tsiikatkaa nyt sen naamaa. Ja hirveen näköinen. Tääkö siellä yllätyshyökkäys? Sinne meni. Piruetti ja helvetin halki. Sielläkin on mörkö. Minä ei sun mömmöi tarvii. Menikö se nukkuu? Joo, meni. Tuolla spihinä. Siellä on örkki. Oh, liekki tulee seinästä. Me muuten kuollaan kohta. On semmonen fiilis. Meepä sinne. Joo, sinne niin. Mitenkäs me tonne päästään? Mennäänkö yläkertaan? Tosta tonnoa. Joo, täältä päästään. Seivata vähän sen. Nohoi. Kohta tulee örkkei. Joo, sinne tulee. Hyvä juttu, mennä tän piiloon. Tää on revolveri käteen, katsotaan siellä. Kökkii se aastana kaveritten kanssa, ammuttiin säkeelle ihan selkeästi. Päästäänkö tästä? Joo, tänne päästiin. Tätä et minkään päästä. Joo, jees. Tosta kyllä päästään johonkin. Ei tässä kyllä pitäis mennä varmaan. Joo, mennään tästä. Ei tää päästä mihinkään, voi ääs. Mennään takaisin. Meepä siitä. Joo, sinne alas hypätään ihan jees. Joo, mennä vielä alaspäin lisää. No hitto. Ei tunnu missään. Joo, mennäänpä takaisin ylös. Noin. Sitten mennään tätä kautta. Hetkinen. Kuis mä nyt pääsen tonne. Varmaan tosta. Sinä et mua syö. Taas pirisee ihan selkeästi. Ha! Siinä oli ansa. Meneehän nukkua. Tähän olisi kiva saada paukku tähän revolveriin. Seivataan pikkasen. Ha, siinä nukutaan. Täällä on piinää! Siinä oli aika hullut refleksit. Tuleeko tänne kaveri? Ei tullu. Oh, siinä oli hela. Mitäs muut se oli? Paukku. Olisiko ollut revolveri? Ei, mut pistoli oli. On se revolverikin pistoli, mut hei. Details. Imuriikin vois käyttää. Tsiikatkaa. Hirveesti on tota tommosia bluescreeneitä. Varmaan joku Windows 8 tää.
No, no on korjattu. Mitähän sitten? No, siellä on jätkä nukkumassa. Käydäs katsomaan täältä. Joo, pumppustasi oli kakkonen, ykkönen. Stasiun. Ui hitsi, nyt saatiin revolverin paukku vähän hullu. Seivataan niin täysin, että räjähtää koko kone. Noin. Täs katso, siellä nukutaan näköjään. Kaa hullu meno. Nyt ne rupee tanssii. Terve. Mihinkäs tää toinen menee? Tuppa tänne. Mihin sä meet? Tule tänne ihan rohkeasti. Tsiikatka. Hakataan sitä naamaa. Sinne meni. Joo, meneepä sinne. Mitäs tänne on kirjoitettu? Ei mitään tärkeetä. Okei. Nyt tulee ihan selkeästi koneen tuuletin mitään jännää ääntä. Joo, mennään tänne. Tui tui! Ei oo ketään täällä. Mitä tästä tapahtuu? Hui hitto! Siinähän oli öyrkki! Ai hullu! Manuaali overradio siinä. Päästään tänne näin. Siellä menee! Hah, siellä tulee. Hei, älä tuu päälle! Meneehän se. Aika makeettomasta piruetit vetäs. Minkä se meni yks ökki? Siellä se tulee. Siihen se jäi. Sieltä tulee toinenkin. Jumakaata. Aika hullu. Vieläks teet on? Okei, nyt on niinku noin päällä tuolla. Nää pitäis saada vielä päällä noin. Joo, melkein mentiin nukkuun yläkertaan. Joo, ei mennä tänne. Mennään tuonne vaan. Asia tullaan. Hei, mihin sä menet? Älä mene karkuun. Sinnekin jää. Joo, mennäpä sinne. Siellä se menee. Pajuu, meni nukku. Aha, lisää tulee. Hei, terve. Älkää nyt ammukaan, mä lataan edes. No just joo, sinne vaan. Meni yläkertaan. Mihinkä tää on menossa? Tulee tosta. Siikutkaan. Mä ammun ohi. Meni yläkertaan, aika urpa. Ihme pelle. Sinne meni. Oho. Näin se menee. Alright. Missä se on semmonen niinku hässäkkä, mitä väännetään? Tää on niinku pelastusrengas. Okei, lambada-rengas. Ihan jees. Joo, mitäs noin on? Valo. Juu, täällä on piinää siinä. No, otettiin penki mukaan. Ei tässä on. Sinne menee. Tuolla on äijä vaan sekoile. Ei siinä mitään. Seivata ihan pikkasen. Tää on haulikko käteen, vedetään tosta noin. Ei vedetä. Mitäs tää tapahtuu? Aha. Drain cap vielä niinku päällä. Sinähän menet hemmettisiin. You are here. Okei. Pitääkö mun tonne alakertaan mennä? Varmaan pitää. Joo, mennään tänne. Jengi tulee taas niin perskeleesti kohta. Hyppäpä pois, hyvä. No, kiitos. Joo, toi pitää avaa tuota noin. No, mennään taas nukkumaan. Okra pokra. No niin, sieltä tullaan näköjään. Ei kiinnosta. Annetaan toi tosta. Mennä ylös. Hissillä ylös. Salee tulee jengiä taas niin perskele, sit kuolaan 6 kertaa. Mutta ei se väärin oo. No on siin häällä, niin menee pärikkoon. Mikähän se ääni oli? Hah? Niin siellä on tämmönen näin. Siellä ne vaan hengailee. Wow.
Vieläkö se ottaa se siitä? Ota ihan rauhas vaan. Ei ota. Joo, nyt mennään tuonne. Tänne mennään. Saadaanko se nyt? Joo! Oh-oh. You are here. Joku se toimii. Ei toimi. Siinä tulee vettä, niin hyvä juttu. Nyt se toimii. Vähän hullu. Mistäs me mennään? Mui hitto. Mennään tänne mennään. Täältä tulee joku ihan sale. Pitääkö meidän tänne takaisin mennä taas? Tää on tossa mappi öö mukaan ja mennään tänne. Joho. No niin, sieltä tullaan. Mihinkä te tulitte? Siellä. Hitsi kova 4 panos tänne. Ota imuri. Joo, imuri tänne pois sieltä. No, sinne meni. Ah, tännekin päästään. Me ollaan oltu täällä. Aika hullu. Mitäs sitten? Varmaan alakertaan. Joo, mennään alas. Noi. Tuolla olisi tollaista. Ollaanko me muuten ihan täällä käyty uimassa? Siellä olisi muuten helaa. Mennäänpä sinne. Päästäkö me sinne? No ei päästä. No access. Mähänkö mä haluun tonne noin? Miten päästään pois sit siellä? Hui hitto. Joo, no, noin. Okei. Siika taas vähän hei. Jos mie meen tonne noin, niin... Ehkä mä pääsen... No, tossa on tikaput. Vähän siistiä. No. Cool. No mennään tästä. Laitettiin vähän dunkkuun. Mitähän täällä on? Tuolla on tommonen ovi. Saanko se auki jotenkin? Päästäänkö me ylös sieltä? Päästään. Mennäänpä tänne. Uiskentelemaan pikkasen. Ei sitä auki saa kyllä. Otetaan täältä. No ei. Tuli jännää musiikki. Okei, no ei mennä sinne. Mennäänpä ylös takaisin. Saatimme sen hela. Mennään tänne. Otetaan haulikko käteen ja painetaan nappi. Alright, nyt siellä on hirveästi kaikkea tehty. Ukkelit on muuten hävinnyt tosta noin risteyksestä. Tai se risteys on mutka. Katsotaan mitä se löytyy. Mutkan takaa. En nyt näy löytyy siellä. Ne oli jossain piilossa vaan. Alright. Nyt meillä on. Heppakalla. Joo, näin se menee. Sieltä tultiin päällä. Ka hullu. Suottana. Mikäs sitten? Lambada on siinä, niin käytiin tota... Noi on kaikki ihan ok. Mitähän meidän pitää nyt tää? Hitto kun en muista. Mikä tossa? Olisiko tässä jotain siistiä? Tekeekö tää mitään? Ei. No mennäänpä takaisinpäin tännepäin. Käydään katsomaan mitä täällä löytyy.
Niinku hetken, mistä päin tultiin? Reactor access. Mennään tänään reaktoriin. Sekä olen siellä. Kautioni. Okei. Kaikki on ok. Onks tää ketään? Joo, tänne mennään vähän siistiin huita. Joo, moro! Nyt mennään pois. En varmaan mennä sinne. Alright! Jätetään tää episode tähän näin. Tuli vähän tuollainen jännin paikka tohon näin. Mennään sit seuraavaksi jaksossa sinne ja katsotaan, saadaanko tuikkaa turpaanit vai tuleeko dunkfacea silleen siisti. Mennään sinne katsoa sit seuraavaksi jaksossa. Alright, nähdään siellä päin. Moro, moro.